No niin. Joo, kehon osat. Kehon osat. Kuka tietää, mikä se on? Se on Alen. Se on Valeria. otsa. Se on otsa, kyllä. Alen. En tiedä, en tiedä. Okei, okay, joo. Otsa. Tämä. Otsa. Okay. Otsa, kyllä. Se on otsa. Mä kirjoitan vaikka tähän otsa. Joo. Otsa, kyllä. No, en minä kysy, että onko sulla otsa. Kaikilla on tämä. Joo, on otsa, kyllä. Joo. Alen, mikä se on? Tämä. Silmä. Silmä. Joo, yksi. Yksi. Silmä. Silmä. Silmät. Joo. Mutta silmät. Meillä on kaksi. Eli. Kaksi silmät. Tämä. Yksi silmä. Silmät. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Kyllä. Joo, jos yksi sitten silmä. Joo. Mutta meillä on kaksi silmät. Joo. Plus te. Silmä, silmät. Minkä väriset silmät sulla on, Alen? Siniset? Minulla on ruskeat silmät. Ruskeat silmät, joo. Joo, mulla esimerkiksi aurinkossa, jos aurinko paistaa, sitten ne on siniset. mutta nyt ehkä harmat, joo, kyllä. Valeria, minkä väriset silmät sulla on? Minulla on siniset silmät. Siniset silmät, joo. Entä Leera, minkä väriset silmät sulla on? Minulla on myös ruskeat silmät. Ruskeat silmät, joo, myös kyllä. Minulla on, tai mulla on puhekieltä. Joo, mulla, mulla on ruskeat silmät. Ja täällä on... Ei ole. Joo, en tiedä. Joku oli, mutta ei ole enää. Joo, hyvä. Entä tämä? Mikä se on, Alen? Kato tästä listasta. Nenä. Kyllä, kyllä. Joo, nenä. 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 Joo, nenä. Nenä. Okei. Okay. Leera, mikä tämä on? Mikä se on? Tämä on, en muista, kulmakarvat. Hyvä. Joo, yksi. Leera, yksi. Kulmakarva. Kulmakarva, joo. Mutta meillä on kaksi niitä. Yksi, kaksi. Eli kulma. Kulmakarvat. Kulmakarvat, joo. Kyllä, kiitos paljon. Yes. Kulma, yksi, kulma, karva. Joo. Leera, minkä väriset kulmakarvat sulla on? Mulla on ruskeat kulmakarvat. Ruskeat. Vaalean ruskeat vai tumman ruskeat? Tumman. Sorry? Tumma. Tumman ruskeat, okei. Okay. Joo, joo. Ja kaksi, eli kulmakarvat, joo, kyllä, tumman ruskeat, joo, tumman ruskeat. Mulla on vaalean ruskeat, joo, okei, okay. Kyllä. Entä tämä yksi, Valeria, Leera, tämä, mikä se on, tämä? Tämä on... Hampaat. Ei, tämä. Ei. Yksi. Huulet, huuli. Huuli, kyllä. No voi hitsi. Hitsin hitsi. Odota. Olga on tulossa ja Riku ja Anita. No niin, kyllä. Kyllä. Eli yksi. Huuli. Joo. Tämä. Huuli. Huuli. Mutta meillä on kaksi. Tämä ja tämä yhdessä.
Kuulet. Kuulet, kyllä. Kiitos paljon, Valeria. Joo, kuulet. Kuulet. Anita, tervetuloa. Terve. Joo, terve. Ja Riku, tervetuloa. Okei. Okay. Joo. Entä terve, tämä? Terve. Tämä valkoinen, tämä yksi. Mikä se on, Alen? Hampaat. Joo, kaikki hampaat. Entä yksi? Yksi hampaa. Hammas. Joo, hammas, kyllä. Hammas. Okei, mä kirjoitan hammas. Joo, ja kaikki hampaat. Minkä väriset hampaat sulla on, Alen? Minulla on valkoiset hampaat. Kyllä. Mulla on valkoiset, terveet, terve, Helsi. Joo, terveet hampaat, kyllä. Hyvä. Okei. Ja tämä, hetkonen, mikä se on? Tämä. Lera, Valeria, olen. Tämä on korvat. Korva. Joo, yksi korva. Joo. Korva. Yksi korva, mutta meillä on kaksi. Niitä yksi, kaksi, eli korvat. Joo, korvat, kyllä. Entä tämä sitten? Mikä se on? Tämä. Leuka. Ei. Poski. Kyllä. Poski. Yksi, kaksi. Posket. Valeria tietää. Kiitos. Kyllä. Joo. Poski. Yksi. Poski. Posket. Anteeksi. Mitä ero on? Joo. Mitä ero on poski ja leuka? Leuka on tässä. Tässä on okay. Leuka. Joo, kiitos. Tämä. Leuka. Leuka. Joo. Leuka. Onko meillä kaksi? Ei, yksi leuka. Joo. Leuka. Ja sitten kieli. Tiedättekö kieli? Suussa. Uh-huh. Tämä on suu ja kieli, kyllä. Tässä kuvassa ei näy. Ei ole. Okei. Okay. Ja tämä puhekielinen kasvot. Sana. Joo, kasvot. Okei, okay. Kirjakielinen ja puhekielinen sana. Spoken naama. Language. Naama, kyllä. Joo, se on naama. Kasvot, joo. Kasvot, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Anita? Yeah. Anita? Joo. Anita, voisitko lukea? Lue. Otsa. Okei. Kulma. Kulmakarva. Joo, yksi. Kulmakarva. Ja. Kulmakarvat. Kyllä. Joo. Kato. Kulmakarva. Yksi. Okay. Joo, mutta yksi, kaksi, plus karvat. T. Joo, kulmakarvat. Okei. Okay. Tämä. Silmä. Joo, yksi. Silmä. Okay. Ja silmät. Silmät. Joo, plus T. Okei. Okay. Korva. Joo. Korvat. Kyllä, koska kaksi. Jo yksi, kaksi. Korvat. Okei. Okay. Nenä. Nenä. Onneksi oli one. Only one. Fortunately. Kyllä. Joo, nenä. Okei. Okay. Poski. Posket. Posket, kyllä. Okei. Okay. Huuli. Miuli. Joo, huuli. Kuuli. Huulet. Kuulet, kyllä. Lips. Joo, kuuli, kuulet. Tämä. Hammas. Okei. Okay. Hampaat.
Joo. Yksi tus. Yksi hammas. Joo, kaikki. All of them. Kaikki hampaat. Okei. Okay. Joo, ja tämä? Leuka. Leuka. Joo, kyllä. Ja face? Kasvot. Kyllä, kyllä. Joo, kasvot. Tai spoken language, puhekielinen sana. Naama, kasvot. Naama. Joo, esimerkiksi, for example, mun mies sanoo, ei sano kasvot, sano naama. Naama, joo, kyllä. Joo, Anita, minkä väriset silmät, väri, color, sulla on? Silmät. Sulla, joo. Väri, color, punaiset, ruskeat, brown. Okei, okay. Ruskeat. Black. Black. Okei, okay, I think dark brown, yes? Tumman ruskeat, joo. Mulla on tumman ruskeat, tumman, dark, Anita, okei? Okay? Okay. Joo, tumman ruskeat silmät, joo, joo, kyllä, joo, hyvä, tumman ruskeat silmät, hyvä, okei. Okay. Hetkonen. Seuraava. Next. Joo. No niin. Tuota. Lerä. Joo. Joo. Mikä tämä on? Tämä on selkä. Joo, se on selkä, kyllä. Selkä. Jos tässä, kato tämä. Tämä on hartiat. Okei, okay, hartia, joo. Mä sitä, okei, okay, entä tämä? Mä en tiedä. Joo, eli yläselkä, kato. Yläselkä ja sitten alaselkä. Joo. Okay, kiitos. Kyllä, eipä kestä. Joo, yläselkä ja sitten alaselkä. Joo, tai selkä. Selkä, kyllä. Joo, selkä. Okei. Okay. Joo. Ja entä tämä? Valere, tämä. Mikä se on? Minä. Zaborilla. Tässä. Tässä on niska. Niska. Joo, se on niska, kyllä tämä. Niska. Joo, Olga, tervetuloa. Niska. Joo. Niska. Entä tämä? Pieni hetki, mä näytän tässä. Ei ole niska. Kaula. Kaula. Joo. Se on kaula, kyllä. Kaula. Joo. Kaula. Okei. Okay. Tämä? Mikä se on? Takapuoli. Joo. Kyllä, takapuoli. Tai Peppu, kyllä, se on hyvä sana. Se on hyvä sana. A good word. Peppu. Joo, kotona, at home, yleensä ei puhuta takapuoli. Peppu, kyllä. Peppu. Se on hyvä sana. Joo. Peppu. Okei. Okay. Ja sitten vaikka tämä. Mikä se on tämä? Jalka. No jalka, joo, kokonaan tämä jalka, joo. Entä tämä? Kuka tietää? Valeria, Olga, Lera? Ei? Reisi, ei. Ei. Pohje. Polvi. Pohje, joo. Se on pohje tämä, pohje. Okei, okay. Ja koko tämä koko jalka, kyllä, se on jalka, joo. Ja tämä on pohje, joo. Tässä on reisi. Reisi, joo. Reisi. Reisi, kyllä. Reisi, joo.
reisi ja tämä on pohje, mutta Anita, leg, just can say jalka, joo, esimerkiksi lääkäri, doctor, joo, ja sinä puhut jalka, joo, no need, pohje, reisi, joo, ja tämä, mikä se on, Olka, Lera, Alen, Valeria, Riku, tämä? Sääri. Se on? Onko se sääri? Sääri, joo, se on sääri, kiitos Olka, kyllä. Sääri, joo, kyllä, mutta jalka on hyvä sana, kyllä, jalka. Okay. Mitä? Mikä on toinen saari? Kaksi saari on. Sääri. Sääri. Ja kaksi, eli sääri, yksi ja kumpikin, yksi, kaksi, sääret. Sääri, ei mä kysyn tämä. Saari, sääri. Island, saari. Yes. Joo, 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 ei. Ei, kato, tämä saari, joo, island, saari, joo, mä voin näyttää, I can show, saari, no, ei, tämä ei ole, saari, hetkonen, missä on kuvahaku, joo, oho, tässä, joo, Riku, Anita, Olka, Alen, Valeria, joo, saari, tämä, saari, joo, mutta, pieni hetki, mikä se oli, ei, väärä, anteeksi, joo, tämä on sääri, joo, sääri. Se on eri sana. Eri, different word. Sääri. Joo, tässä. Okei? Okay. Joo. Mutta vielä, miten sanon auton takapuoli? Onko saanko sanoa tämä auton takapuoli? Tai peppu, auton peppu? Auton? Auton takapuoli. Miten se takana, takapuoli. Onko sanoko tämä takapuoli tai peppu, auton takapuoli? En mä kuullut kyllä, että peppu. että autolla on peppu, ei. Se ei, on ehkä takana, mä kysyn takana tämä. Joo, se on peräkontti, mihin tavarat menee. Mm-hmm. Tai sitten, oliko se takaosa sitten? Pieni hetki, minusta se on takaosa. Auton. Odota, mä tarkistan nopeasti. Kyllä. Takaosa. Takaosa, okei. Okay. Joo. Taka ja osa, part, Riku. Joo. Mm. Kyllä. Sanon takaosa tai takana, auton takana. Tai... No se riippuu siitä, mitä sä tarkoitat. Jos on rikki, joo. Vai mikä. Takapenkki. Jos matkustajat istuu, Riku, jos siellä takapenkillä. Matkalaukku laitaa takapuolella tai takaosalla. Ei, se on peräkontti. Peräkontti. Joo, okay. mihin sä laitat laukut ja kaikki tavarat. Kyllä, peräkontti. Peräkontti. Okei, okay, kyllä. Joo, ei peppu. Auton peppu. Ei. Kyllä, ei, kiitos. Okay. Kiitos kysymästä, kyllä. Reisi, sääri, okei. Okay. Sitten tämä, Olga, tässä ja tässä on se. Se on polvi. Joo, kyllä. Polvet. Kiitos, kyllä. Yksi polvi. Joo, yksi polvi. Mutta meillä on kaksi niitä polvet. Joo, polvet. Okei. Okay. Entä reisi? Yksi reisi, mutta meillä on kaksi niitä. Reisi ja reisi. Leera, Olka.
Reisit. Reisit. S, D. Reidit. I, E. Reidet. Reidet, kyllä. Olen hyvä ja kyllä, ja sitten mä en huomannut kuka oli. Joo, reisi, reidet. Joo, kaksi. Meillä on kaksi. Kyllä. Reisi, reidet. Okei. Okay. Jalka, yksi, olen. Mutta meillä on kaksi. Jalat. Ja jalat, joo, totta kai, kyllä. Jalka, jalat. Joo. Jalat. Okei. Okay. Ja tuota, sääri. Sääri. Yksi sääri. Sääret. Sääret, joo. Sääri, sääret. Joo, kiitos. Sääret. No niin, hyvä. Pohje. Pohje. Yksi pohje. Pohje. Olka. Pohjeet. Joo. Pohjeet. Kyllä, kiitos. Joo. Huone, huoneet. Joo, pohje, pohjeet. Kiitos, kyllä. Hyvä. Mitä muuta tässä on tämä? Alen? Vatsa. Vatsa. Mikä se on? On, joo. Valla. Maha. Maha. Kuuletteko mua? Joo. Maha. Joo. Maha. Kyllä. Vatsa tai maha. Joo. Entä sitten tämä? Mikä se on? Pää. Pää. Joo. Pää. Ja meillä on se yksi pää. Okei. Oliko muuta? Oli, kyllä. Joo, tämä. Mikä se on? Käsiväri. Joo. Okei, käsivarsi. Joo. Voit sanoa, Alen, sä voit puhua ihan käsi. Käsi. Joo. Esimerkiksi lääkärissä voit sanoa, että käsi. Joo, ei tarvi. No need to say käsivarsi. Joo, okay. Kyllä. Käsi. Mm. Mutta tässä on mikä? Tässä tämä. Olkapää. Olkapää, joo, yksi. Ja meillä on olkapäät. Kaksi. Olka. Okei, okay, kiitos. Kyllä. Olkapää. Olkapäät. Joo, plus te. Kyllä. Ja sitten tämä ja tämä. Kyynärpäät. Joo, kyynär. Joo, kyynärpää. Yksi. Kyynärpää. Joo, kyynärpäät. Okei. Okay. Mutta sinä puhut, sä voit puhua käsi. Käsi, joo, käsi. Se on ok. Anita? Mm-hmm. Joo, onko vaikea? Difficult? No. Kädet. Käsi, kädet, kyllä. Joo, yksi käsi, joo. Mm-hmm. Mut meillä kaksi kädet, mm-hmm. Joo, joo, kyllä, kiitos. Hyvä. Käsi. Käsi, niin kuin reisi, Lera. Kato, reisi, reidet. Joo, S, D, käsi, kädet. Sama juttu. Joo, S, joo, S, D, okei. Okay. Kyllä. Ilman sääntöjä niin on helppo muistaa. Joo, että ahaa, tämä käsi, kädet, reisi, reide. Oh, joo, että ei tarvi, no rules,
just. Joo, kyllä. Anita. Yeah. Joo, lue. Lue. Pa. Joo. Pa. Okei. Pa. Joo, tämä. Niska. Niska, joo. Olkapa. Joo. Olka. Joo, yksi. Olkapää. Joo. Olkapäät. Joo, joo. Plus te. Plus te. Olkapäät. Okei? Okay. Olkapäät. Joo. Selka. Okei. Okay. Kuunnetta. Joo. Kyynärpää. Kyynärpää. Joo. Kyynärpäät. Hyvä. Peppu. Peppu. Peppu, joo. Jalka. Joo. Jalat. Hyvä. Rei. Reisi. Joo. Red. Red. Reden. Reidet, kyllä. Polvi. Joo. Polvet. Kyllä. Sari. Joo. Saaret. Joo. Pohje. Pohje. Joo, pohjeet. Okei, okay, tämä. Käsi. Joo. Kädet. Kyllä. Ja tämä. Vatsa. Joo, vatsa tai maha. Maha. Maha, joo, spoken language, maha, kyllä, puhekielinen sana. Joo, ja kaula. Tämä? Kaula. Kaula, kyllä, okei, okay. Hyvä. Joo, ja vielä yksi, hetkinen, tässä katsotaan. Joo, Alen? Joo. Joo, no tämä on jalka siis, kyllä. Entä tämä yksi? Mikä, sorme, mikä se on? Sormi. Ei. Ei. Kato. Lue. Varvas. Kyllä, koska jalka. Joo. Joo. Kyllä. Ja kun, tämä on sormi. Kun käsi sormi. Kyllä, kyllä. Okay. Käsi, joo. Sormi, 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 sormi. Okay. Joo, ja tämä on varvas. Jeps. Kyllä. Yksi. Varvas. Alen, entä kaikki? Varpaat. Kyllä. Joo. Varpaat. Joo. Varvas, yksi, kaikki, varpaat. Okei. Okay. Ja tämä Alen, mikä se oli? Tormi. Sormi, yksi, koska sormi. Koska käsi. Koska käsi, kyllä. Saima, tervetuloa. Sormi. Joo. Ja kaikki. Sormus. Sormet. Sormus, tässä on sormus. Joo, Saima, tässä mä oon, en mä ole naimisissa, mutta kihloissa. Joo, sormus. Kyllä, sormet, joo. Sormet. Sormet, okei. Okay. Joo, entä sitten mikä tämä on yksi? Tämä. Kynsi. Kynsi. Joo, kyllä, tässä kynsi ja kaikki. Kynnet. Joo, kun sä leikkaat, joo, kynsiä, eli kynsi, yksi, joo. Lera, onko sulla kaunit kynnet? Joo. Okei. Okay. Manikyyriä? Joo. Joo, teetkö sinä itse? Ei. Okei, sä käyt. Moi maisteri jäljet. Joo, joo, sulla on se, mikä ammattilainen sulle tekee. Joo, joo, joo. Ammattilainen, kyllä. Mulla on ihan joo, mä leikkaan. Kyllä. No, ei ole aikaa ihan oikeasti.
Joo. Onko tuota, Olka, onko sulla kaunit kynnet? Olka? Joo, minulla on kaunet kynnet. Teetkö sä itse manikyyriä? Itse, joo. Itse, puhekieltä tai itse? Itse, joo. Myself, kyllä itse. Joo, okei. Okay. Anita? Anita, beautiful? Ja sulla, sinulla, kynnet, tämä. Joo. Kaunit? Beautiful? Yes? Joo, sinulla, joo, on, kyllä. On, joo, kyllä, joo. Mulla on, I have, mulla on kaunit, beautiful, kaunit, kynnet, joo. Kaunit kynnet, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kuka muista? Mikä se on? Anita? Ei? Tämä? Polvi. Kyllä. Se on polvi. Yksi. Anita, joo. Ja meillä on kaksi. Eli tämä polvet. Ja tämä. Polvet. Joo. Polvi. Polvet. Joo. Voisitko lukea, Anita, nämä kaikki? Lue. Jalka. Joo. Jalat. Okei. Okay. Varvas. Joo. Varpat. Kyllä. Polvi. Joo. Nilkka. Sääri. Nilkka on tässä. Joo, nilkka tässä. Nilkka. Okay. Joo, tämä. Nilkka. Nilkka. Joo. Okei. Okei. Sääri. Joo. Sääri. Joo, tässä sääri ja sääri, joo. Käsi. Kädet. Kyllä. Sormi. Joo. Sormet. Mm. Ja tämä? Konsi. Joo. Kunnet. Okei, okay. Joo, kyllä. Hyvä. Eli yksi nilkka tämä. Entä meillä on kaksi niitä? Nilkat, joo, nilkat. Mä voin kirjoittaa, kato. Nilkka, joo, nilkat, joo. Plus P, kyllä. Hyvä, kiitos. Ja nyt tehtävä. Pieni, katsotaan. Joo, pieni tehtävä, kyllä. Joo. Mikä se on, Alen? Anita, kyllä, kaikki polvi. Saima. Eikö se oli Peppu? Ei, Peppu. Ja tässä on, joo, tässä on Peppu, kyllä. Se on polvi. Polvi. Joo. Mikä tämä on sitten? Mikä se on? Kainalo. Kyllä. Kainalo. Joo. Kyllä. Joo, kainalo. Esimerkiksi mun mies puhuu meidän vauvalle, lapselle, että tule mun kainaloon. Joo, tule mun kainalo. Kyllä, kainalo. Joo, mutta tämä on polvi. Joo. Leera, Olka, kato. Tule. Kam. Tule minun kainalon. Kainalon. Joo, tänne. Joo, tänne. Tule mun kainalon. Kyllä. Mies sanoo, tai ehkä äiti sanoo lapselle. Joo, tule mun kainalon. Tai mies sanoo vaimolle. Joo. Kyllä. Okei. Elikkä se oli polvi. Joo. Kyllä. Anita? Korva. Joo. Se on korva. Kyllä. Se on korva. Yksi korva. Tämä? Anita? Saima, Olka. Silmä. On yksi. Joo. Silmä. Kyllä, totta kai on silmä. Alen? Suu.
Onko tomaatti? Korva. Ei korva, ei. Ah, hartiat. Kurkku. No. Kurkku. Kurkku. Tämä, joo, throat. Joo, kurkku. Agurjat? Kyllä, joo, kurkku. Ei ole tomaatti, ei. Kurkku. Joo. Okay. Kurkku, joo. Kurkku. Korva, tämä, olen. Korva. Joo, korva. Kyllä, okei. Okay. Mikä on toinen kurkku? Mikä toinen kurkku? Kasviskus. Kurkku on, sama sana. Okay. The same word. Joo, kurkku. Mutta se riippuu tilanteesta. Joo, kato. Mulla on kurkku kipeä. Kipeä, okei. Okay. Ja ei vihannes. Joo, ei. Ei kurkku tuo, mitä sä voit ostaa kaupasta. Joo. Se riippuu konteksti, Riku. Joo. Kyllä. Kyllä. Mitä sä puhut? Joo. Mä menen ostamaan kurkkuja. Okei. Kurkku. Vihanneksia. Vihannes. Joo. Tai kipeä kurkku. Joo. Kyllä. Saima. Mikä tämä on? Olkapää. Olkapää, joo. Joo, totta kai. Olkapää ja sitten tämä. Mikä se on? Mikä se on? Leera? Kantapää. Kantapää, joo. Varpa. Kyllä, ei varpa, ei. Se kanta, kantapää. Joo, kantapää, kyllä, tämä. Joo. Alen? Suu. Kuu. Suu. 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 Joo, se on suu, kyllä. Joo, se on suu, tämä suu. Joo. Anita, maus. Suu. En maus. Joo, suu, kyllä. Okei. Tämä? Mikä se on? Nenä. Se on nenä, kyllä. Joo. Kädet. Kyllä. Yksi, kaksi, eli kumpikin. Kädet. Joo. Kädet. Okei. Okay. Ja tässä olisi sitten nämä kaikki. Sormet. Nämä kaikki. Sormet. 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 Joo. Jos käsi on sormet, ahaa, ja tässä on tämä. Nilkka. Nilkka. Nilkka, joo, nilkka, kyllä. Okei, okay. Ahaa, vaikea. Ranne. Ranne, joo. Ei sääri, ei kaula, ei peukalo. Peukalo tämä. Peukalo, joo. Tämä on ranne, joo. Okei. Okay. Ja tässä on peukalo. Peukalo, kyllä. Ja tuota, nämä jalat. Jalat, joo. Yksi jalka, jalat. Okei. Okay. Anita? Mikä? Ahaa. Ahaa. Eli tässä ja tässä. Anita? Ei. Silmät ei. Korvat ei. Kädet ei. Eli? Joo, tässä kato. Tämä ja tämä. Joo, sääret. Kyllä. Joo. Okei. Kyynärpää. Joo. Kyynärpää. Ja vielä kaksi. Tämä, Saima. Korva. Kulma, karva. Kulma, karva. Joo. Ei kulma, korva. Joo. Kulma, karva. Kyllä. Kyllä. Joo, yksi. Kulma, karva. Tai kulma, karvat.
Joo. Farkut. Tämä. Parta. Farkut, polvi, parta, korva. Parta. Parta. Joo. Onko Alen, onko sulla parta? Ale? On. On, okei. Okay. Mm. Onko pitkä? Pitkä. Ei pitkä, lyhyt. Okei, okay, lyhyt. Riku, onko sulla parta? On. On. Onko pieni, lyhyt? Pitkä. Pitkä. Mutta mä leikkaan. Okei. Okay. Joo. Joo, mun miehellä on myös parta. Tuota, Saima? Onko parta? Ei, mulla on nainen. Joo, joo. Mä on nainen, kyllä. Joo. Joo. Mulla on nainen, it means I have a woman. Oh. Joo. Mä on nainen, kyllä. Ei ole partaa, ei. Ei ole partaa. Ei ole, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Ja sitten tuota kipeä. Mitä tarkoittaa kipeä? Anita, hetkonen. Ymmärrätkö sä tämän sanan kipeä? Kato. Vatsa kipeä. Joo. Kyllä. Vatsa. Joo, vatsa. Maha. Maha, kyllä. Kipeä, Anita. Kipeä. Kato. Mulla on maha. Kipeä. Okay. Hurt is hurting. Okei? Okay? Okay. Maha kipeä. Joo, kipeä. Miksi? Saima. Miksi maha kipeä? Koska hän suu. Joo. Joo, liikaa. Too much. Tosi paljon. Joo. Liikaa. Hän suu paljon. Joo. Voi olla naisten juttu. Mies on syönyt liian paljon. Joo, too much. Liian too much, paljon. Liian. Joo, liian paljon mies on syönyt vohveleita. Joo, vohveli, kyllä. Tämä ruoka, tämä. Vohveli. Joo, vohveli. Joo. Ja hilloa. Musta herukka. Onko me musta herukka? Ei joo. Leipä tämä. Eikö musta, punaherukka. Ei leipä. Vohveli. Odota, mä näytän. Pieni hetki. Vohveli. On vohvelirauta. Ja kotona sinä voit itse tehdä, Saima, vohveli, rauta, kato. Okei, okay, joo. Joo, oh my, tämä. Joo. Itse kotona. Tekee, joo. Joo, ja sinä teet vohveleita, vohveli, joo, kyllä. Vohveli. Ja sitten hilloa päälle, hilloa. Mm. Joo. Kato. Joo. Punaherukka hilloa tai vadelma hilloa. Joo. Mansikka. Mansikka hilloa. Kyllä. Joo. Ja on hyvä, mutta sitten after this sen jälkeen maha kipeä. Joo. Kyllä. Liian paljon. Joo, too much. Liian paljon. Anita, ymmärrätkö tämän sanan kipeä? Do you understand this word? Yes. Joo, kipeä. Okei, kipeä. Jos esimerkiksi, taas väärä, anteeksi, no niin. Esimerkiksi jalka yksi ja tämä ja kipeä. Puhu, Anita. Mitä? Mulla on
ja tämä kipeä. Like, try to make a sentence. Joo, kyllä se on sääri. Sääri. Joo, mutta lääkärissä, a doctor's place. Joo, doctor, lääkäri. Mm-hmm. Joo, sinä puhut jalka. Jalka. Joo, ei tarvi sääri. Kyllä sääri on, mutta jalka. Jalka. Mulla on jalka. Kippiä. Kyllä, yksi jalka. Joo. Mulla on jalka kipeä. Joo. Jos kaksi, kaksi. Joo, tämä ja tämä. Kumpikin. Tämä jalat. Ja tämä. Joo, puhu. Mulla, Alen. Mulla on... on jalat kipeät. Jalat. Joo, kipe. Kipe. Okei, okay. Kipe, sorry, kipe. Joo, jalat, kipe. Kipeät. Kipeät, joo, kyllä, joo. Joo, mulla on jalat, kipeät. Joo, jalat, kipeät. Harmonia, Anita, kato. Te? On genitiivi. Ei genitiivi, ei. Ei, ei. Tee, Monikko, Saima. Tee, Monikko. Joo, joo. Jalat, kipeät. Kipeät. Okei. Okay. Joo. Yksi, tämä. Mikä sana? Tämä, mikä se on? Varvas. Varvas. Mulla on... Varvaskipeä. Varvaskipeä yksi, joo. Mulla on varvas. Varvaskipeät. Varvaskipeä, joo. Ja nyt kaikki, joo. Mulla on varvat. Joo. Kipeät, kyllä. Varvat kipeät. Okei. Okay. Tuota, siinä on logiikka. Logic, Anita, yes. Logiikka, on logiikka, kyllä. Tuota, lääkäri, doctor. Joo. Mä voin näyttää vielä, kuka on lääkäri. Joo, ootapa. Lääkärissä. Sinä puhut. Joo, tämä. Lääkärille. Joo. Lääkärissä. Sinä olet. Tämä mies on lääkärissä. Tai lääkärillä. Joo. Joo, lääkärillä, lääkärissä. Okei. Okay. Ja sinä puhut, että voi, voi, voi. Mulla on jalka. Yksi. Jalka kipeä. Joo. Käsi. Mulla on käsi kipeä. Joo. Ja Anita, tämä ja tämä. Sana. Mulla. Mulla joo. On kädet. Kipeät. Joo. Joo. Kädet kipeät. Kipeät. Kyllä. Joo. Mulla on. Missä on tässä vaikka? Mulla on käsi. Kipeä, joo. Mulla on kädet. Kipeät, kyllä. Ei ole vaikea. No difficult. Mm-hmm. Ei. Monta sanaa, kyllä. Paljon sanoja. A lot of words. Yes? Paljon sanoja. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Uusi, new. Uusia sanoja, joo. Mutta ei ole vaikea puhua, joo. If you know the words, it's not that difficult then to speak. No. Okei, okay, kyllä. Ja mä luulen, että tämä riittää kyllä. Tämä riittää nyt. Että jatketaan sitten. Let's go on, joo.
with this next Sunday. Jatketaan ensi sunnuntaina sitten. Minulla on kysymys. Kyllä, tämä riittää. Enough. Kiitos paljon. Anita, kiitos. Yes. Kysy vain. Mm? Kuka? Joo, käsi ja käsivärsi. Käsi ja käsivärsi.